Hei, varmaankin pidät puheenvuoroja palavereissa, joilla sä haluat saada asiasi läpi ja ihmiset uskomaan sua. Saatat pitää presentaatioita ja saatat jopa esiintyä jossain vähän isommassa tilaisuudessa. Nämä presentointitaidot tarkoittaa sitä, että sä osaat joustavasti, sujuvasti, tehokkaasti ja kiinnostavasti esittää asiasi. Oli se kuinka tylsä mielestäsi se asian sisältö. Ootko sä nähnyt monta sellaista puhujaa, jotka on taitavia tässä? Tai ootko sä nähnyt paljon sellaisia puhujia, jotka hitaasti lukevat kalvojansa ääneen? Se ei ole lainkaan kiinnostavaa. Siis kalvojahan ei koskaan lueta ääneen. Niistä kerrotaan, niistä otetaan esille asioita ja viedään tarinaa eteenpäin niin, että kuulija kiinnostuu ja jää oikeasti kuuntelemaan sitä sun viestiä. Tämä on semmoinen perustaito, tämä esittämistaito, jota jokaisen pitäisi harjoitella työelämässä. Tästä presentaatiotaitojen kurssista me on kehitetty siihen semmoinen niin kuin systematiikka ja metodiikka, joka auttaa sua pääsee mukavuusalueelle ja onnistuu helposti kaikissa mahdollisissa esittämistilanteissa ja jännityskin poistuu. Eli tuu mukaan tälle kurssille ja opetellaan yhdessä.